Tervetuloa Pohjanmaalle Vaasan pelaamaan. Meillä on täällä vanhas lados jäinen lattia. Jäätä on myös hermot sportin jätkien. Selkä ytimessään opit Jukka Jalosen. Äiti tulee ikävä, kun sportti pyörittää. Ja yleisön kuudentena pelaajana tylyttää. Erätauolla vahtimestari pleksit uusitaan. Ja bussikuski Molken varusteisiin puetaan. Hei, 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 pistettäkään herunut ei. Olemme heräturi ajolla, pitkä matka himan bussilla. Hei, hei, pisteet taas Vaasan jäi. Nurra tälle tulla koittamaan, vaan sporttia voittamaan. Meemistä aloitusvastajan kenttämäärästä. Sportvoitto aloituksen kiekko välittömästi pakille, siitä on Meemistä ulkokaarelle, uudelleen pakille. Hyvä lainavaihto toiselle puolelle ja siitä poikittaa sitten uudelleen Meemisteelle. Ja Raudan kova veto ja se on maali! Hei, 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 pistettäkään herunut ei. Mulle herä tuli ajolla, pitkä matka himan bussilla.